Kalastajaradio on kaikkien kalastuksen harrastajien oma podcast. Kalastajaradiosta kuulet vinkkejä erityyppisiin kalastusmuotoihin, missä kautta milloin kannattaa kalastaa ja mitä, kohtaat ajankohtaisia aiheita, vieraita ja monia kalastusaiheisia tarinoita. Kalastajaradion tuottaa Kalastajan kanava. Kalastajaradion tarjoaa Metsähallitus. Lupa on sijoitusluontoon. Erälupia ja elämyksiä osoitteesta www.eraluvat.fi. Kalastajaradiosta Jyri, morjesta. Tänään on taas elokuun viimeisen viikon aika ja tämä tarkoittaa sitä, että Kalastajaradion kalastusuutisten aika. Eli kerrotaan vähän tapahtumia, mitä elokuussa on kalastusrintamalla tapahtunut ja nostetaan muutamia asioita esiin. Kuun alussa oikeastaan keskustelu alkoi jo heinäkuun lopussa, mutta jatkuu elokuun puolelle vahvasti, oli Case Hiittolan joki. Yle uutisoi, että uhanalaiselle lohelle elintärkeä joen muutostöiden suunnittelu alkaa pian. Eli tarina kertoo sitä, että Hiittolan joen 3 voimalaitosta puretaan, joka mahdollistaa Laatokan järvilohen nousun kutemaan luonnolliseen ympäristöönsä. Ja Hiittolajoki on ainoa joki Suomessa, jossa esiintyy täysin luonnonvarainen järvilohikanta. Eli siinäkin mielessä on erittäin tärkeistä kutualueista kyse. Ja tässä tietysti nyt, jos ajatellaan suomalaisten vinkkelistä, joku saattaa kysyä, että miksi Laatokan lohi, mutta kun Hiittolajoki on pääsääntöisesti Suomen puolella, kun se järvilohikanta saadaan toimimaan hienosti, joki nousemaan kudulla, niin jokainen ymmärretään, minkälaista kalastusparatiisista on mahdollisesti kyse. Hiitolajoki sijaitsee Rautjärvellä ihan itärajan pinnassa ja sieltä siis vapautetaan koko joki purkamalla 3 voimalaitospatoa, jotka sijaitsee Kangaskoskella, Ritakoskella ja Lahnasen koskella. Ja suunnittelu on hyvässä käynnissä ja kohta päästään itse asiaan. Toinen asia, mikä nyt elokuun alkua omalla tavallaan niin kuin rytmitti, niin järjestettiin Imatralla vetouistelu Suomen mestaruuskilpailut. Ja vetouistelun SM-kisahan on siinä mielessä vähän erilainen kuin moni muu avoin SM-kilpailu, eli sinnehän ei pääse millään muulla kuin CAP-sijoitusten perusteella. Et voidaan hyvin sanoa, että 150 Suomen kovinta venekuntaa otteli toisiaan vastaan Suomen mestaruuksista 2 päivää Saimaalla. Ja kisan 5 kovinta venekuntaa oli Jukka Rapeli, Heikki Rapeli, eli uudet Suomen mestarit vuonna 2019, onnea heille. Kakkoseksi sijoittuja hopeita otti Ari Kolehmainen ja Pasi Ruotsalainen. Ja kolmantena Lohjan omat pojat Hutrin Tuomas, Hutrin Juhani ja Hietalan Jussi. Neljänneksi sijoittui Nikula Harri ja Harri Halttunen. Ja viidentenä Marko Kokkonen, Tuomo Muhonen ja Juha Hyrkäs. Ja he edustivat järjestävää seuraa. Järjestelyt oli kerta kaikkiaan erinomaiset, että varmaan niin kuin omalla tavallaan nyt nostettiin toi SM-kisojenkin raportointi ja toimintarima aika korkealle. Eli Kaakon trolling-tiimi oli hoitanut tosi hienosti kuviot ja upea kisakeskus Imatran satamassa kaikkien järjestelyjen osalta niin erinomaisesti suoritettu homma. Ja meilläkin oli hienoa olla paikalla, tehtiin sieltä Kalastajan kanavalle ja ISTVlle juttuja. Löytyy tallennettuna, jos kiinnostaa käydä katsomassa vähän tunnelmia kisaajalta, niin niitä löytyy niin meidän kuin ISTV:nkin tallenteista. Saimaalla pysytään edelleen. 7.8. Yle uutisoi, että Kalatalouden keskusliitto kannattaa Saimaan verkkokalastuskielos paikallista sopimista. Eli heinäkuun alku omalla tavallaan kuvitti hyvin vahvasti Case Norppa ja kuuttien kuolemat verkoissa, mitkä herätti tosi paljon puheita. Ja yhtä lailla tuli kansalaisaloitteita, jotka meni läpi koko Saimaan verkkokalastuskielloksi, eli ei käytännössä saisi verkolla pyytää ollenkaan. Maa- ja metsätalousministeriö kertoi silloin heinäkuussa, että he perustavat työryhmän pohjustamaan vuoden 2021 kalastusrajoitusasetusten valmistelua liittyen juuri tähän keissiin. Ja tätä nyt politikoidaan monellakin eri tavalla. Että totta kai paikalliset, heillä on tietyt intressit, Luonnonsuojeluliitolla on tietyt intressit, mutta kaikilla on niinku vähän erilainen tavoite tässä. KKL:llä on mun mielestä ihan järkevä linja siinä mielessä, eli he näkevät tämän asian enemmän sillä tavalla, eli paikallisesti niitä norppa-alueita hyödyntäen ja sitä osaamista, mikä paikallisesti on, niin mietittäisiin ne rajoitukset sellaiseksi, että ne toimii. Toki tietysti siinä varmasti on sitten taas toisessa vaakakupissa se puoli, että siellä paikallisesti ei välttämättä olla valmiita laajentamaan rajoituksia. Suomen Luonnonsuojeluliitto taas kannattaa sitä koko verkkokalastuskielon laajentamista ympärivuotiseksi, että sitä ei tietyllä alueella kalastettaisi ollenkaan, kun taas sitten WWF
puolestaan kannattaa se rajoituskiellon jatkamista. Tässä on varmasti nyt paljon sellaisia elementtejä, että ennen kuin tämä asia on selkeä ja miten tämä on selkeä, niin tulee paljon keskustelua ja paljon polemiikkia vielä suuntaan ja toiseen, mutta taas toisaalta pitäisi olla semmoinen yhtenäinen henki siinä touhussa, että kun puhutaan todella uhanalaista eläinlajista, niin sen suojelu oikeasti toimisi ja onnistuisi sillä tavalla, että tätä kuuttaja ei tarpeettomasti sinne verkkoihin mene. Ja KKL:llä on myös hyvä pointti, eli heillä on ehdottomasti näkemyksenä myös se, että katsottaisiin niitä käytettäviä välineitä, pyydysteknisiä keinoja, eli esimerkiksi verkkolankojen paksuuden muuttaminen ja toinen mikä on, niin sen verkon ankkuroiminen päästä, että se olisi se liina tiukalla, ettei ne siihen löysään verkkoon jää. Eli varmaan näistä kaikista elementeistä syntyy semmoinen positiivinen lopputulos, mikä hyödyntää niin kalastajia kuin norppaakin. Elokuun alussa myös uutisoitiin Kalevan toimesta, liian harva kalastaja tuntee pyyntimitat. Eli tämä on valitettava tosiasia, eli kalastuslaki ei todellakaan ole kaikille tuttua. Ja ylipäänsä sitä tiedottamista toivotaan monella rintamalla paljon enemmän niistä niin sanotuista kriittisistä alamitoista ja ylipäänsä kalastuskielloista ja niiden kieltojen ajankohdista. Eli kun puhutaan ihan pelkästään termistä alamitta, eli pyydettyjen kalojen alinta sallittua mitta, niin tämäkään ei ole selkeä kaikille. Eli moni ei tiedä edes kuhan alamittaa tänä päivänä tarkasti vesistössä. Mekin on tänä kesänä kuultu, että jotkut sanoo, että se on 45 senttiä, jotkut sanoo 40 senttiä, jotkut edelleen 37 senttiä, kun tosiasia on se, että se on 42 senttiä ja sitten vesistökohtaisia eroja on. Mutta se tiedottaminen on tosi tärkeää siinäkin mielessä, eli nythän sanktioitiin tietyt kalalajit, joille tuli myös niin sanotut menettämiskorvaukset. Eli kun käytännössä kalastuslain mukaan voi joutua maksamaan isojakin summia väärällä lailla pyydetystä väärästä kalalajista, rauhoitetusta kalasta, niin näistä kannattaa oikeasti ottaa selvää. Ja sitten sekin, että kun aiemmassa kalastuslaissa oli merkintä, eli jos on vahingoittunut kala alamittainen, sen sai ottaa mukaan, niin tänä päivänä siihen ei ole aukkoja, koska tätä käytettiin tosiasiassa aika paljon väärin. Eli porukka käytännössä vahingoitti sitaatessa kaloja ja otti alamittaisia sillä varjolla. Kun tosiasia vaan on se, että kituva kala pitää päästää hengiltä ja sen jälkeen se täytyy jättää sinne luontoon linnuille ja luonnon ravinnoksi. Sitä ei saa missään nimessä ottaa mukaan, koska siitä joutuu vastuuseen. Ja yksi ton menettämisseurauksen kautta kaikkein tärkein kalalaji omalla tavallaan, kaikkein kallein hintalappu, eli puhutaan Saimaan uhanalaista järvilohesta. Järvilohella jatketaan myös sen verran, että Pohjois-Karjalan kalatalouskeskus järjesti järvilohen suojelun tunnettuuskampanja, eli puhutaan järvilohen valvontapäivästä, jonka tarkoituksena oli valistaa ihmisiä salakalastuksen ongelmista ja etenkin juuri nimenomaan uhanalaisten kalalajien kohdalla. Ja tuolla järvilohen valvontapäivässä oli mukana myös kalastuksenvalvoja luontotoimittaja Peltolan Mikko sekä Koljosen Sanna-Maa ja metsätalousministeriön lakimies. Ja ottivat kantaa aika vahvasti tähän aiheeseen. Ja yksi asia sieltä mun mielestä artikkelista, jonka oli Yle kirjoittanut, niin nousi selkeästi esiin. Eli Sannan kommentti, että on ihmisryhmä, joka ihan piittaamattomuuttaan tai välinpitämättömyyttään ei noudata lakeja. Ja tämä on nyt ehkä se kaikkein surullisin ryhmä kalastajissa, jotka oikeasti salakalastaa aivan tarkoituksella sellaisia kalalajeja, joita ei ole oikeasti kuin muutama, pari 300 kappaletta koko altaassa. Eli nyt toivotaan, että tämä asenneilmapiiri muokkaantuisi ja sitten tulisi vähän sellaista asennetta, että sinne ei oikeasti ole enää kiva lähteä salakalastaa, vaan tietää, että se olisi julkisestikin tuomittu. Ja tämä on nyt semmoinen pointti, että varmaan meistä jokainen allekirjoittaa sen, joka tätäkin radiota katsoo tai kuuntelee, että tuota hommaa ei niin kuin pidä suvaita millään tavalla. Ja kun on äärimmäisen uhanalainen järvilohi, niin nostetaan vielä seuraava uutinen siihen, että käytetään sen pelastamis myös äärimmäisiä keinoja. Eli nyt tällä hetkellä risteytetään jo merilohen ja järvilohen geenejä, jotta saadaan poikasia siten, jotka toimis ja olisi niin sanotusti aggressiivisempia kasvamaan ja kestäisi enemmän erilaisia ympäristön rasitteita. Näille poikasille luodaan erilaisia virikeympäristöjä sen kasvun alkumatkalle, eli tehdään niin sanottuja virikealtaita. Jos tulee äkkiseltään joku tuntee, että on virikekanan kananmunia, niin nyt rupeaa olemaan sitten virikekalan lohenmunia, eli pyritään luomaan poikasia, jotka selviää kalataudeista, eli niin sanottu se alkutaivalla kriittinen on niin kuin suoriutunut siitä paremmin, jotta se selviää siellä järviympäristössä paremmin. Ja tuolla geenikoktailla nimenomaan pyritään vahvistamaan niitä istutuksia. Eli biologisestihan on ihan täsmälleen samasta lajista kyse. Eli merilohi ja järvilohi on
ihan sama kala, mutta ainoastaan järvilohi on sopeutunut elämään makeassa vedessä eli järvessä. Jotkut kysyvät tietysti auttamatta, että onko risteytyksen tuloksena syntyvät kalat siis järvilohia ylipäänsä. Niin kyllä asiantuntijat ovat sitä mieltä, että ovat. Risteytyksen onnistuminen osoittaa sen, että ei niillä ole biologista estettä risteytymälle. Eli merilohen järvilohin eriytyminen ei ole mennyt niin pitkälle, ettei niitä pystyisi risteyttämään. Ja tämä tulee suoraan Jorma Piiroiselta Luonnonvarakeskukselta. Ja kaikkihan tämän takana on tämä elinvoimainen järvilohihanke, joka on ollut käynnissä, ja se on vain yksi kulma sen järvilohin pelastamisessa. Eli se hankkeen tarkoitus on kehittää istutuspoikasia, jotka pärjäisivät luonnossa paremmin kuin istukkaat tähän asti, ja toinen kulma on nimenomaan nuo kalastusrajoitukset, ja etenkin siellä Saimaalla. Jos kalastus tai salakalastus rehottaa täysin hallitsemattomasti, niin voi sanoa ihan suoraan, että se istutus on aivan turhaa touhua, että se ei niin kuin auta yhtään mitään. Vapaa-ajan kalastajien keskusjärjestö ilmoittaa myös, että tulevana viikonloppuna käydään hieno kilpailu Salossa, eli nuorten 20. SM-toimintakilpailu järjestetään ensi lauantaina ja sunnuntaina. Ja kilpailuun osallistui 9 vapaa-ajan kalastajapiirien joukkueita eri puolilta Suomea. Ja tämän kisan hienous on siinä, että 2-päiväisen kilpailun aikana koetukselle joutuu niin nuorten kalastustaidot kuin tiedotkin, eli siellä oikeasti mitataan junnujen pito siinä, että mitä osataan ja mitä ei. Ja kannattaa käydä paikan päällä katsomassa, jos sattuu olemaan Saloseudulla, niin tietoa löytyy varmasti SVK-sivuilta ja sinne toivotaan, että ihmisiä kävisi kurkkimassa ja kannustamassa. Ja kilpailun päätteen ratkeaa siis 20-vuotisjuhlakisan Suomen mestarit, eli siellä jaetaan SM-mitaleita. Vapaa-ajan kalastaja uutisoi kans erittäin hienosta hankkeesta. Leppäviran urheilijat on pyörittäneet sellaista ei mikään roskakala-hanketta tänä kesänä. Ja sen niin kuin hankkeen tavoitteena on kampanjoimalla lähiruuan puolesta. Eli puhuttiin nimenomaan toisarvoisista kalalajeista ja nimenomaan sillä kulmalla, että ei ole mikään roskakala, vaan enemmänkin se, että miten saataisiin hyödynnettyä tota meidän valtavaa särkikalapotentiaalia, miten se saataisiin niin sanotusti vedeltä lautaselle sellaisella ketjulla, että se kustannusrakenne olisi järkevä ja sitä olisi enemmän tarjontaa, koska ihmiset olisi valmiita oikeasti ottamaan niin kuin ruokapöytäänsä ja tavoitteeksi sen, että järvikalan lisääminen olisi niin kuin heidän omassa ruokavaliossa. Ja ylipäänsä toinen niin tärkeä asia on se, että Leppäviran seudun kunnat ja moni muukin kunta odottaneet jo nyt tavoitteeksi, että järvikalaa lisätään niin sanotusti julkissa keittiöissä, koulussa, sairaaloissa, terveyskeskuksissa. Mutta se on valitettavaa, että tällaisiin vaatimuksiin on tietysti pienien toimijoiden vaikea vastata. Et se, että purkittaa särkeä painekattiloissa, kotikeittiöissä, niin sitä ei ihan älyttömästi vielä jaella, vaan se pitäisi saada semmoinen omalla tavallaan niin kuin päästä pois tästä munakana-efektistä. Et nyt kysyntää olisi paljon enemmän kuin on tarjontaa. Ja kun tarjontaa on vähän, niin hinta on liian korkea, jolloin taas kilpailutuksessa, kun lähdetään kilpailuttaa niitä tuotteita, niin ne ei pärjää näille niin sanotulle vaihtoehtoisille NS-nykytuotteille. Niin tämä munakana-efekti pitäisi jollain tavalla pystyä purkamaan. Eli Suomessa varmasti riittää sitä särkikalaa, mutta niinkään sitä jatkojalostajaa ei ole tarpeeksi. Tähän nyt toivottaisiin kyllä itsekin aika paljon erilaista kulmaa. Mutta ehkä tämän artikkelin yksi tärkeimmistä asioista oli nimenomaan se, että arvostetaan sitä kalan saalista, ei puhuta roskakaloista. Sitten kun kesällä tulee katiskalla hyvän kokoista särkeä, niin googlettamalla löytää aivan loistavia särkikalareseptejä jo tälläkin hetkellä. Et pystyy tekemään säilykkeitä ja muita vastaavia tai kalamassaa, kalapullamassaa, niin ne käy siihen ihan yhtä lailla kuin mikä tahansa muu kala. Eli se on nyt oikeastaan enemmän kiinni siitä ihmisen oppimisesta, että miten on valmis venymään ja opettelemaan itsessä särkikalan hyödyntämistä. Tunnen itsekin piston sydämessä. Ihan turha alkaa siinä mielessä moralisoimaan muuta, koska itsekään en osaa niitä vielä tarpeeksi hyödyntää. Eli kyllä tässä täytyy ottaa koppia tuleville talville ja tuleville kesille huomattavasti enemmän, että saa sitä särkikalaa hyödynnettyä. Et savukalana tai just nimenomaan kalapullakalana, niin aivan erinomaisia ja helppoja käyttää. Silloin ne ruodot, mitä parjataan paljon särkikaloissa, niin kalapuolen massaksi jauhettuna, niin niistäkään ei ole haittaa. Elokuussa uutisoitiin ja myös vähän jo heinäkuun puolella aika paljon Tornionjoen kalakuolemista. Ja siinä oli kyllä selkeästi nyt, niin kuin niitä on tutkittu aika paljon. Valitettavasti lähes kaikilla tutkituilla kaloilla se kuolinsyy oli vesihome, eli puhutaan kalasairaudesta. Syitä ja näitä ei ole niin pitkälle vielä päästy, mutta edelleen tutkitaan niitä, että olisiko jotain muitakin tuntemattomia kalatauteja taustalla, mutta se vesihome on ollut tällä kertaa se pääsyy. Kalakuolemista puhuttiin myös elokuussa Rautalampijärven osalta, eli siellä tonneittain tuhansia kaloja
yhtäkkiä kuoli, hajautui rantoihin ja oltiin hyvin huolissaan siitä, mitä siinä oli kyseessä. Epäiltiin alussa jopa ympäristörikosta, mutta se selvisi, että siellä ei ole kyse ympäristörikoksesta, vaan ihan konkreettisesta hapen puutteesta. Eli käytännössä loppu happi vedestä kaloilta ja kalat kuoli. Eli se on monella tuollaisella matalalla rehevällä järvellä. Meillä on näitä isoja niin sanottuja happikatotapauksia, missä yleensä talvella tulee se kaikkein pahin tilanne, mutta nyt oli kesällä tällä kertaa Rautalampijärvellä, missä iso määrä kalaa kuoli hapen puutteeseen. Mutta eli rehevöitymisen estäminen on varmasti monella kanssa semmoinen tärkeä tekijä, eli niiden ravinteiden pääsemistä sinne järviin pitäisi yrittää jollain tavalla kontrolloida, mutta se on helpommin sanottu kuin tehty. Ylellä oli myös aika mielenkiintoinen uutinen tuossa kuun puolivälin jälkeen, eli puhuttiin tuosta niin sanotusta kalaravinnosta tai ylipäänsä ihmisen henkilökohtaisesta ravinnekuormituksesta, mistä kuun aikana puhuttiin myös telkkareissa ja monessa muussa paikassa, ja tässä otsikoitiin jo aika raflaavasti, eli vähennä lihat puoleen, syö kalaa tai luovu molemmista kokonaan. Näin ruokavaliosi vaikuttaa ilmasta ja omaan hyvinvointiin. Eli tässä näkyy käytännössä pääsee niin kuin omaa ravinnekuormitustaan arvioimaan ja miten se sun oma ruokatottumukset on niin kuin ympäristöystävällisiä ja ekologisia. Meillä oli Kalastajaradiossa oli tuossa 1,5 kuukautta sitten hyvä haastattelu, kun Uttila Seppo oli puhumassa siitä Itämeren ravinnekuormituksesta ja siinä nimenomaan Seppo tutkijana otti aika vahvasti kantaa siihen, että se, että kalan syöminen ja nimenomaan järvi- tai merikalan, lähikalan syöminen omalla tavallaan vähentää sitä ravinnekuormitusta huomattavasti. Eli syökää sitä kalaa, kasvattakaa kalan määrää, ainakin kerta viikossa mielellään kaksi tai jopa useamminkin eri lailla syötyjä kalaruokia ja nimenomaan sitä lähikalaa. Jos ei ole itse mahdollisuus pyytää, niin hankkii sitä niin sanotusti omasta vedestä pyynnettyä luonnonkalaa. Eli nyt ei puhuta siitä Norjasta kuormatusta lohesta, vaan siitä, että mitä saa sitä läheltä, koska se on nimenomaan sitä, eli kalaa syömällä kala poistaa ravinteita vesistöstä ja sinä poistat sitä kalaa vesistöstä, joten se ravinnekuormituksen poistuminen on huomattavasti isompaa kuin oikeastaan mitään muuta kautta. Sitten oli myös mielenkiintoinen ProKala ry julkaisi artikkeli, missä oli tämä oikeastaan tiedotteen, missä kysytään, että syötkö lohta A- vai D-fileinä, ja otettiin kantaa siihen, että moni luulee, että tämä lohen A, B, C, D viittaa jotenkin laatuluokitukseen, kun siitä ei ole todellakaan kyse, vaan on kyse ihan puhtaasti siitä, eli nämä kertoo sen kalan käsittelyasteita, eli A-fileestä on käytännössä poistettu ainoastaan selkäruoto ja kylkiruodot sekä kidusluu, B leikattu, siitä on poistettu jo kaikki evät ja eväruodot sekä osa selkä- ja vatsarasvasta. C-leikatusta on poistettu vielä enemmän rasvaa sekä pystyruoto, joka tarkoittaa niitä pieniä käytännössä nypäreitä, mitkä aina itse napsia sieltä pihdillä kanssa helposti pois. Ja sitten käytännössä D-file on jo aivan puhdas, josta on poistettu kaikki selkä- ja vatsarasvat sekä pyrstöpala. Ja E-fileestä on vielä otettu pois nahka. Ja näissä kaikissahan on se, että kun sitä kalaa mietitään, että mihin käyttötarkoitukseen, josta lohta syö, niin miten se kannattaa ostaa, minkä lailla käsiteltynä. Niin se kannattaa miettiä, että se rasva, esimerkiksi vatsarasva, on uunikalalle erinomainen, kun sitten taas, jos ajatellaan jotain sushikäyttöä, niin voi ostaa jo nahattomankin fileen, mutta helpostihan näistä pystyy muokkaamaan ihan kotioloissa just sen asteisen käsittelyn, kun vähän opettelee fileoimaan, niin ostaa sen kalan pyöreänä tai valmistaakin jopa pyöreänä. Ja muistakaa ostaa se lohi, jotta niin kun jos ajatellaan kotimaista kalastoa ja meidän kalakantaa ja ekologisuutta, niin ostakaa mieluummin sitä kotimaista kirjolohta kuin sitä Norjasta roudattua lohta. Se kotimainen kirjolohi on kuitenkin tuottaa Suomeen työtä, jos se on kasvatettu vielä järkevästi ympäristössä, missä se ei kuormita, niin se on ihan loistavaa. Ja sitten meillä on vielä pieni loppukevennys. Kuun alussa Ilta-Sanomat uutisoi, että presidenttiparin pyydyslupareissu Karjalohjalla lähestyi jo vesiperää. Rouva Jenni Haukion hoksaavaisuus pelasti tilanteen. Eli Karjalohjalla Ellan Kukassa, joka toimii Unkan baarissa, joka myy kalastuslupia, niin sattui olemaan presidentillisiä vieraita. Eli rouva Haukio oli tulossa ostamaan katiskalupaa paikan päälle. Sitten selvisikin, että Haukiolla ei ollutkaan kalastohoitomaksu maksettuna, joten se katiskaluvan ostaminen ei olisi auttanut yhtään mitään. Sitä ruvettiin jo siinä vähän pääkkäilemään, mutta Jenni oli hieman nerokkaampi. Eli hän totesi, että sopisiko se nostaisikin sen luvan eri nimiin. Eli presidenttimme on 70-vuotiaassa vapautettu kalastohoitomaksusta, joten Saulin nimiin saatiin katiska lupa ostettua, päästiin Lohjajärvelle katiskapyyntiin. Ei mitään, kalastusuutiset vaikenee tällä kertaa ensi kuussa, taas kuun lopussa syyskuun uutisia. Ensi viikolla muut aiheet. Nähdään, moi. Kalastajan radion takana on Kalastajan kanava ja Kalastajan kanavan tekijät Jyri ja Anne-Maari.
vahvasti rakkaudesta lajiin, uteliaisuudella ja intohimolla tarjoamme kuulijoille ja seuraajillemme paljon mielenkiintoista sisältöä. Lisä- ja yhteystietoja saat osoitteesta www.kalastajakanava.fi/kalastajaradio.